8 kilpailijaa valmistautuvat illan kilpailuun. Vain yksi heistä voi voittaa jopa 18 000 euroa, mutta muut eivät saa mitään, sillä kierros kierrokselta joukkue äänestää ulos sen, joka on heikoin lenkki. Tervetuloa, tämä on heikoin lenkki. Studiossa on tänä iltana 8 pelaajaa. Kuka tahansa heistä voi voittaa jopa 18 000 euroa. He eivät tunne toisiaan, silti kerätäkseen tuon voittosumman heidän on työskenneltävä joukkueena. Mutta 7 heistä poistuu täältä tänään tyhjin käsin, kun joukkue kierros kierrokselta äänestää ulos sen, joka on heikoin lenkki. Tässä joukkue. Jarkko, missä maassa voi ihastella Giisan suuria pyramideja? Egyptissä. Oikeinko? Muurahaispesästä löytyy useita eri ammatteja, mutta voivatko muurahaistyöläiset jatkaa sukua? Eivät. Oikein, Jarkko. Minkä maalainen on krokotiilimies eli näyttelijä Paul Hogan? Australialainen. Oikein, Sami. Pankki. Jarkko. Pankki. Mikä on pitkäperjantain liturginen väri kirkoissa? Punainen. Aika päättyi, oikea vastaus olisi ollut musta. On aika äänestää ulos. Heikoin lenkki. Illan ensimmäisen kierroksen vahvin lenkki on Leena. Vesa on tilastollinen heikoin lenkki, mutta kenet joukkue pudottaa jatkosta? Äänestys päättyy. On aika paljastaa, kuka teidän mielestänne on heikoin lenkki. Vesa. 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 Pekka. Vesa. Pia. Vesa. Jarkko. Miksi Vesa? Vesa vastasi väärin, muistaakseni 3 kysymykseen, ja sellainen ei käy päinsä, jos yritetään saavuttaa isoa rahasummaa. Vesa. Uudella äänellä muu joukkue on sitä mieltä, että sinä olet heikoin lenkki. Hyvästi. Kuinka korkea on Helsingin Olympiastadionin yhteydessä oleva stadionin torni? 52 metriä. Väärin 72 metriä. Sarkko. Missä lajissa urheilija Sergei Bubka teki historiaa voittamalla 6. maailmanmestaruuden Atenan MM-kisoissa vuonna 1997? Seiväshypyssä. Oikein. Jarkko. Miksi kutsutaan numeerista lukua, jossa on pilkku? Desimaaliluvuksi. Oikein. Sami. Pankki. Mikä Jarkko? Pankki. Ketä 2 poikaa kantavat faareilla Hugo Simberin kuuluisassa maalauksessa? Enkeliä. Oikein. Sami. Jarkko. Valloitettiinko Mount Everest ensi kertaa 40- vai 50-luvulla? 40. Väärin 50. Sami. Jarkko. Ron Howard on tuttu näyttelijä onnenpäivistä, mutta missä ammatissa hän toimii nykyään? Elokuvaohjaaja. Oikein. Sami. Jarkko. Mitä oppia on osteologia? Ohi. Vastaus luuoppia. Jarkko. Pankki. Minkä torin vieressä haavi Samanda Patsas poreilee Helsingissä? Kauppatorin. Oikein. Sami. Pankki. Jarkko. Oliko Martti Tolamo Suomen mestari pituus- vai mäkihypyssä? Pituushypyssä. Oikein. Sami. Jarkko. Pankki. Mitä kaasua on kuivassa ilmakehässä eniten? Vetyä. Väärin. Typpeäkko. Mikä on ruotsalaisten lentokoneiden kansallistunnus? F. Väärin. SE. Sami. Jarkko. Sijaitseeko Madagaskar Afrikan itä- vai länsipuolella? Itä. Oikein. Jarkko. Mikä on laulaja J. Karjalaisen etunimi? Jukka. Oikein. Äänestys päättyy. On aika paljastaa, kuka teidän mielestänne on heikoin lenkki. Jarkko. Jarkko. Sami. Leena. Jarkko. Joukkue osui väärään. Sami oli tilastollisesti viime kierroksen huonoin pelaaja, mutta äänet ratkaisevat. Jarkko 3 äänellä sinä olet heikoin lenkki. Nautintosi saavat jatkua kotona. Hyvästi.